Gradel silloin oli Pauniota parempi tuossa kilvassa. Nyt Forssell lähtee laukomaan ja Paunio torjuu. Paunio torjuu tämän pilkun ja pallo pysyy vielä kentän puolella. Uusi tilanne. Ja Nathaniel Tampin laukaus menee ohi maalin. Se tietää sitä, että Paunio pääsee siinä tuulettamaan ja omat pelaajat käy siinä myöskin Pauniota onnittelemassa. Nyt Karjalainenkin antaa ison ylävitosen siinä. Paunio aavistaa täysin mihin Forssell ampuu ja se on sopivan korkuinen. Mikä on Ilveksen ratkaisu? Jukkolan keskitys taka-aluetta kohti. Paunio nyrkkeilee. Laukoo erinomaisen kudina, mutta Roope Paunio. SJK-topparit jäävät sinne Interin paitsiolinjaan. Paunio pistää pallon kohti Jukewoodia. Jukwoodi pudottaa. Paananen jalka vapaana ja takanurkkaan! Edellisen erikoistilanteita Interillä kuitenkin boksissa vielä hyvä määrä pelaajia. Sieltä lähtee painava laukaus ja hieno Paunion torjunta. Hieno laukaus lähtee siitä Dimitri Vekbolta, mutta Roope Paunio torjuu pallon päädystä yli ja Interin kulmapotkut jatkuvat. Hyvästä pompusta pääsee Kotue taustalle, nyt on Granlundilla vetopaikka. Hyvä laukaus lähtee. Paunio torjuu tämän kulmaksi. Kuome keskelle, Vasuri vapaana, laukaus lähtee ja Paunio esittää upean sitä mieltä, että olisi. Hän levittelee käsiään ja paiskoo käsiään reisiinsä. Pallo kuitenkin Interillä edelleen. Krebsille sitä vetopaikka pedataan ja Roope Paunio venyttää upean torjunnan. Ja aika äkäisenä antaa palautetta sitten joukkueelle, mutta olipa hieno torjunta Roope Pauniolta ja pääsee pelaamaan pallon Salmensuulle. Salmensuu laukaus seuraavana, Paunio torjuu! Sukua Juliukselle ja Kasperille ole. Mutta Paanasia kentällä Piisa. Päästään päille katkomaan väestön toimesta, sitten lähtee Aleksi Paanasen laukaus ja se muuttaa suuntaa vaarallisesti matkalla, mutta Roope Pauniolta komea reaktiotorjunta SJK maalin suulla. Matsian SJK ei ole siis voittanut 3 edelliseen. Tim Väyrynen vierellä on Halstaan, joka poskee, loistava torjunta! Aivan häikäisevä torjunta Roope Paunio. Siinä on ehdottomasti nyt se kauden komein torjunta. Käsittämätön pelastus. Aivan käsittämätön pelastus. Ohittaa Varkasin vasemman jalan keskitys kohti Latosta. Latonen puskee ja Paunio torjuu. Vierasjoukkueelle riisto. Sadiku. Vasemman jalan laukaus kohti takakulmaa. Loistava Paunio torjunta. Pallo jää vielä hetki lisää 16 alueen sisään. Oiva Jukkova. Kääntö takaviistoon. Popovic ei lähde laukomaan. Vielä siirtyiseen Vetelille. Popovic laukoo, mutta Paunio torjuu. Laukaus tulee melko keskelle. Popovic hienosti siinä vuotaa Veteli pallon eteenpäin. Kaunis hyökkäys yhdeksältä, mutta viimeinen silaus jää puuttumaan. Roope Paunio dyykkaa tuon pallon tielle. Syöttö ei tule enää omille. Heti Hakiniemi peliin mukaan. Hakiniemi paikassa, mutta Roope Paunio nollaa. Adeleke Hakiniemen. Veteliltä hieno syöttö pieneen väliin. Ture pääsee laukomaan Pauniolta, iso torjunta. SJK-puolustus viittelee paitsion perään, mutta lippu ei nouse. Arifilta erittäin vahva riisto ja Turelta terävä kokeilu Pauniolta erittäin välistä, mutta ei saa syöttää perille. Arifi uudestaan ja Paunio torjuu. Ennen ottelua Rasmus Karjalainen painotti tuossa ennakkohaastattelu. Tuon aikaisemmin syöttönsä sitten. Huippu tulee toisella puolella tilannetta. Martsisikilla puolestaan huippupaikka ei onnistu. Ei onnistu Ruoppikaan. Koittaa tämän näköistä vaparia. Pilkun tuntumaan se tulee. Multanen puskee ja Paunio venyttää Hakalle kulmapotkuja tässä. Hakan sauma nyt sitten on selkeästi erikoistilanteissa. 500 on, kun nyt tulee sitten Jarro tulee todella hyvin maalille. Paunio peittää tämän ja pystyy torjumaan siitä ensimmäinen kulmapotku. Jarro. Forssellin hyvä keskitys ja sieltä tulee myöskin Rangelin pusku.
Peltonen ennättää pallon ensimmäisenä, kääntää toiselle puolelle. Onpa hieno tämä Kristanin hyökkäys, mutta mainio myöskin. Paunio pääsee Edmund Arko Mensah testaamaan Paunion kestävyyttä ja Pauniohan kestää, mutta oli hieno hyökkäys Kristanilta lähtien tuolta omalta kenttäpuoliskolta. Lattoselta vielä hyvä syöttö. Syöttö vielä Jukkolalle. Jukkola on boksissa sisällä. Oiva Jukkola laukoo Roope Pauniolta. Loistava torjunta. Siinä kaksi pikkuhuuhkajaa vastakkain. Ja Paunio on se, joka vetää pidemmän. Vielä käyttää Haka. Totta kai kaikki oljenkorret. Tässä on paikka, mutta Paunio torjuu tämänkin. Kuitenkin Pireessä, joka hoitaa ykköspallon. Sitten paikka. Mäkelä ensimmäisellä kosketuksellaan haastaa jo Pauniota ihan tosissaan. Mutta Roope Paunio pitää maaliaan koskemattomana, on pelannut myöskin hyvää peliä. Soko on kyllä erinomaisen hyvä. Pallo tulee Jarolle, mutta nyt pelastaa ensimmäisen ja sitten tulee